astrokalenterissa Mars. Joo, vastaanottavana tekijänä käsitellään nyt sitten vähän Mars-planeettaa. No, mitenkäs se on tosiaan suoraviivasta toiminnallista energiaa yleensä, että miten kuvailisit sitä, miten sä oot vuosien varrella nähnyt, kun ihmisillä syntymäkartan Marsille tulee erilaisia ohituksia, että minkälaista sutinaa sitä sitten oikein on? No oikeastaan kuvasit hyvin. Et Marsille tulevat planeetta-ohitukset synnyttää sutinaa. Okei. Kun Mars, se kuvaa pääsääntöisesti sen tekemisen motiivia. Minkälainen idea? Sehän on se, missä materia painaa henkeä, mutta henki laittaa sen materian liikkeelle. Ja kysymys on aina siitä, että onko sun tekemisessä henki mukana vai ei? Aivan. Justiin, jos henki on mukana, niin siinä on myöskin se Marsin soturienergia liikenteessä ja pioneriteetti. Et kun henki on mukana, niin sit pistetään tuulemaan eikä sitä tarvitse miettiä sen enempää. Joo, ja mun mielestä yleensäkin niin että onko siinä toiminnassa henki mukana, niin se on hyvä kysymys ihmisille ylipäätään, että tehdäänkö jotain vaan niin kuin sen takia, että näin on tapana tehdä tai jotain. Mutta eihän siinä ole niin kuin välttämättä yhtään mitään ideaa. No ei tosiaan. Ja sitähän nämä Marsille tulevat planeettaohitukset sitten kysyy, että onko sun tekemisessä yleensä yhtään mitään ideaa vai ei. Jos on, niin kaikki aspektit, ne voi olla haastavia ja ne voi olla valmiusaspekteja, mutta kaikki tuo lisää liikettä ja energiaa ja tapahtumia ja toteutumia. Ja jos siinä ei ole ideaa, niin ei ole väliä yhtään, että mikä kulminaatio siellä on, niin se tekeminen puuroutuu. Siitä ei tahdo tulla mitään, siitä tulee vaan vaikeaa. Just. No miten voisitko sä vähän niin kuin erotella sitä, että kuitenkin pikkasen, että jos sulla on niin kuin kova aspekti Marsille tai niin joku kolmio, niin onko siinä mitään eroa? No totta kai. Tällainen, kun siellä on tällainen haasteellinen aspekti, niin se lisää Mars-voimaa ehdottomasti. Se tuo paljon lisää sitä poweria, lisää sitä energiaa ja silloin täytyy olla todella tarkka sen suuntaamisessa, että sen saa kohdistettua just oikeaan kohteeseen, koska se missään muualla alueella se ei kovan aspektin aikana toimi muuta kuin siihen, missä sulla on ehdoton oma suunta ja oma semmoinen tuntuma ja oma motiivi kohdallaan, että tämän mä teen. Aivan. Ja silloin kun siellä on kolmio tai sekstiili tai aika usein yhtymäkin antaa vähän semmoista tilaa, että okei, anna nyt palaa, vaan tee nyt, kunhan nyt vaan jotain teet, niin aivan. Homma sujuu. Aivan. Energiaa riittää vähän levitellä. Aivan. Justiin, että niin kuin voisi sanoa, että semmoinen niin kuin hyvä säkä on vähän paremmin mukana. Kyllä. että kun vähän tekee noin ja jos tekee hyvällä fiiliksellä, niin se vaan niin plupsuu silleen kivasti. Kyllä. Ja jos haluaa miettiä, että kuinka se Mars noin ylipäätään toimii, niin yksi hyvä keino on kuulostella että sitä omaa tekemistä, että onko siinä aggressiivista laatua vai ei. Yleensä jos siihen tulee aggressiivinen laatu, niin se on jollain tavalla pielessä, että se suuntautuu väärin ja silloin tulee vihasiksi. Joo, ja tämä on mun mielestä tärkeä pointti, että kun ajatellaan sitä, että Mars on niin kuin sotaisa energia, ja sitten ihmisillä on hirveän vahvasti sellainen mielikuva, että niin kuin soturi on jotenkin vihainen tai aggressiivinen. Ei se ole. Ei tosiaan. Että voittava soturi on todella rento ja rauhallinen. Että jos siinä on tosiaan se aggressiivinen energia, niin silloin ollaan jotenkin niin kuin pakotetussa ja tuskaisessa tilanteessa. Että ja häviävässä tilanteessa. Että siinä tehdään jotain väärin. Kyllä. Sellainen itseä puolustava aggressiivisuus taas on ihan hyvä juttu, kun adrenaliini nousee ja tulee sellainen tunne, että tässä mä en kyllä anna periksi, mutta senkin tekeminen semmoisella vahvalla, selkeällä asenteella niin tuottaa paljon paremman tuloksen kuin että kaivaa hanskat esiin. Aivan. Näin voi tutkailla sitten vähäsen
niitä Marsille tulevia ohituksia ja kuulostella, että mihinkä se energia omassa elämässä on. Luukulle numero 18. Akrapadabra, katsotaan mitä täältä taikalaatikosta löytyy tänään. Ja tämän päivän voittajalle lähtee Ultra suklaaseikki. Monet on ihmetellyt ja kysellyt, että kuinka me Timon kanssa aina pysytään niin virkeinä ja jaksetaan hyvin ja energiaa riittää, niin eihän vastausta ei tämän kauempaa tarvii hakea. Ja jos niin vaivautuu pikkusen lukemaan tätä sisällysluetteloa, että kuinka valtava määrä erilaisia vitamiineja ja mineraaleja ja hivenaineita tässä puhtaassa soijaproteiinissa on mukana, niin sen jälkeen ei ihmettele enää yhtään. Ja onnellinen voittaja pääsee testaamaan tätä minun suosikkimakuani, tätä suklaanmakuista sheikkiä. Onneksi olkoon voittajalle.